Oli hyvä. No niin, oli ensimmäinen taskulounas Munkion osalta ja meidän kaikkien osalta tässä takana ja tosiaan Rustholkarhun Aleksi ja Sotku Oystä. Ilpo Penttala kanssa Sotku Oystä. Hyvillä fiiliksillä, sai paljon uutta tietoa kaikesta ja oli mukavaa jutella, että ei jää kyllä viimeiseksi kerraksi ainakaan. Toni Nummela, Opos Media Oy. Ja kiitoksia kaikille mukana olleille ja kaikille uusille. Tervetuloa myös mukaan sitten seuraavalla kerralla. Oli kyllä hyvä jengi ja hienoa tarinaa tuli. Vilkmanin Marko ja Opas Median sosiaalisen median suunnittelija. Kiitoksia vaan kaikille ja erinomaisesta keskustelua muun muassa Wikistä oli tällä kertaa. Et seuraavalla kerralla sitten jotain muuta. Satu Luoma ja ekaa kertaa tosiaan taskulounaalla ja oli hauska jutella kyllä muiden someaktiivien kanssa. Ja Mannisen Mikko eli Mopali ja ensimmäistä kertaa myös taskulounaalla ja oli erittäin mukava nähdä näitä kavereita sitten myös täällä livenä Tampereella. Kiitoksia. Hyvää viikonloppua.